Carvel on the beat. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisten nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuteen videopariin. Taas ollaan näin aikaisin heräillä. Kello on jotain. Mä heräsin kyllä jotain 4 jotain, mutta en tiedä. Olisiko ollut 4:08 tai jotain tommoista. No, mitäs tällä kertaa herätti, mut oliko se pääsärky? Ei. Oliko kusihätä? Ja kyllä oli. Oli kusihätä, niin se herätti meikäläisen. Joo. Se on hassu, että miten mun tulee kusihätä, vaikka välillä en juo ennen kuin menen nukkumaan. Mä en juo ollenkaan välillä mitään vettä ennen kuin mä menen nukkuun. Mitä hittoa, miksi tulee kusihätä, jos ei juo mitään? Mä luulin, että silloin tulee vaan kusihätä, jos juo vettä. No, on se ihan kiva, että herään näin aikaisin, kun on aika tupettaa sitten. Näin on. Joo. Mut joo, se on sitten moikka moi.